Oikein hyvää huomenta arvoisa YouTube. Nyt me pääsemme Makutestien ihmeelliseen maailmaan pitkästä aikaa. Paikallinen R-Kioski tarjosi meille mahdollisuuden maistaa uutta Hartwallin Jaffaa. Ei ole mitä tahansa Jaffaa, vaan tämä on Guarana uutteesta tehtyä Jaffaa. Limunaadia. Ainesosat. Vesisokerikriippitäisenä on tiivistä hiilidioksidi, sitrushedelmä uutetta, porkkana ja safori uutetta, luontaisia aromeita, niistä ei kerrota enempää, Guarana uute, mikä on juurikin se, mistä tämä maku ilmeisesti tulee, ja sitten myrkkyosastoa säilöntä aineet E202, E211, stabilointiainetta E40 ja happamuuden säätöaine E330. Avataan juoma ja ihmetellään. Näitä jaetaan R-Kioskilla tällä hetkellä ilmaiseksi. Ja noin, se hieman kuohti, mutta ei liikaa. Tää on ollut mulla nyt yön yli kylmässä jääkaapissa, joten katsotaan aina, niin tää on melko tuore ja viileä makunautinto toivottavasti. Ja ei ainakaan haise ollenkaan tai tuoksu energiajuomalle. Enemmänkin tulee semmoinen sekamehun tuoksu tästä näin, kun sitä tuoksuttelee, mutta ääntä kohti. Kyllä. Lähinnä tässä tulee hiilihapot ensimmäisenä, niin kuin, että hyvin hienojakoista hiilihappoa. Makua en pysty vielä oikeastaan tästä erottamaan. Otetaan taas uusi hörppy. Kyllä tämä hyvä on, mutta niin kuin mä sanoin, että semmoinen sekamehun tuoksu tulee tästä, niin mä voisin maunkin viedä ehkä sinne, että jos on semmoinen laimennettu sekamehu, siis hyvin paljon laimennettu, että liian laihaa, ja siihen laitetaan hiilihappoja, niin saatetaan päästä aika lähellekin tätä makuelämystä. Tämä on hyvä, että ei ole liian makea. Tätähän nyt markkinoidaan niin kuin makeana uutuutena, mutta ei tämä nyt ole ehkä kuitenkaan, ei ole mitenkään äklön makea tosiaankaan. Tämä on aika voisiko sanoa semmoinen rauhallisen makea. Tässä ei ole liikaa sitä sokeria missään nimessä. Että ihan hyvin menee tämmöisenä janojuomana varmasti. Kyllä tämä ihan hyvä on, että Guaranassahan on erilaisia ominaisuuksia, siinä on virkistävää ominaisuutta ja sitten siinä on myöskin tällaisen nälän poiston, tai se pystyy poistamaan nälän tunnetta. Ehkä tätä en laittaisi kuitenkaan korvaamaan sitä välipalaa päivällä, mutta kyllä varmaan nopeaa hiukopalan. Kun haluaa hiukopalaa, niin, niin ottaakin tästä huikan, niin ehkä se sillä korjaantuu. Kyllä tämä ihan maukasta on. Nyt olen videolle tarpeeksi tästä pullostani nauttinut. On arvosanojen aika. Tämä menee aika vaikeaksi, koska kuten mä sanoin, niin tämä on vähän niin kuin laimeen mehun makusta, mihin on hiilihappoja lisätty. Mutta sitten taas tämä on niin hyvä just siinä mielessä, että tämä on niin kuin helppo juotava, koska tämä ei ole liian makea. Mutta on kuitenkin silleen, että siinä makua on. Kyllä mä tälle kokonaisuudelle pystyn antamaan 4/5. Mutta käykää hakemassa, jos R-Kioski vielä näitä ilmatteeksi jakaa, niin kokeilkaa. Facebookissa on joku juttu, mikä kautta sit voi, ja sit voi kaverille lähettää kanssa tekstiviestin. Sitä kautta mäkin sain tämmöisen.